Ja todellakin tapahtumatuottaja Suvi Vuorimäki Pyhätunturi Oy:stä. Ole hyvä. Yes, kiitos ja kiitos Johanna ja muut järjestäjät kutsusta. Ihana olla täällä. Mä oon tosiaan Suvi Vuorimäki, olen tuolta Pyhätunturilta. Pyhä on Pelkosenniemen kunnassa sijaitseva hiihtokeskus ja toimin siellä just niin kuin hiihtokeskuksen tapahtumatuottajana. Pyhä on silleen ehkä erityinen hiihtokeskus, että meillä on varmaan noin 80% meidän kävijöistä on kotimaisia, eikä tavoitellakaan mitään semmoista suurta kansainvälistä menestystä. Ja se totta kai vaikuttaa taas sitten noiden tapahtumien tekemiseen, että tehdään paljon pohjoisen ihmisille tapahtumia ja totta kai tulee myös Etelä-Suomesta kävijöitä, mutta ei yritetä edes tehdä kansainvälisiä isoja juttuja. Pyhällä on pitkään ollut semmoinen tosi vahva halu tehdä tapahtumia ja uskottu sitten niiden vetovoimaisuuteen sitten siinä tekemisessä. Ja olen saanutkin tässä jo 7 vuotta luottamuksen tehdä sitten semmoisia itselleni tärkeitä, oman näköisiä juttuja sinne tunturiin ja saanut kaiken tuen siihen ja ollaankin saatu monta konseptia tuotua sinne, jotka on sitten oli ennen tuota pandemia-aikaa, niin aika monet loppuun myytyjä ja sitten onnellisessa asemassa ollaan, että sitten taas pandemian jälkeen niin on lähtenyt ihan samalla lailla taas sitten pyörimään nuo tekeminen meillä siellä. Itselle on tosi tärkeää, että tehdään tapahtumia, joissa on semmoinen hyvä tunnelma, yhteisöllinen tunnelma. Se on mulle tosi tärkeää. Turvallinen olo tulla sinne ihan minkälaisena itse ikinä tuleekaan. Ja semmoinen totta kai niin kuin ajankohtainen ohjelma, jossa taas sitten sekoittuu niitä vahvoja juttuja pohjoisesta, mutta sitten tuodaan myös valtakunnallisia osaajia tunturiin. Ehkä semmoinen, mitä itse haluan tehdä Pyhälle, niin vähän semmoinen outous on hyvä. Se aina herättelee. Ja tietenkään me ei päästä eroon tuosta laskemisesta. Laskeminenhan on ihan siis parasta. Itse asunkin siellä sen takia, että pääsen lumilautailemaan. Ja tuotan myös siis meidän tällaiset viihteelliset laskutapahtumat. Eli en tee mitään pujottelukilpailuja sinne, vaan sitten tehdään vapaalaskukilpailuja. Ja tehdään myös esimerkiksi Banked Slalom-kilpailu on meillä ollut ja tarkoitus tehdä taas tälle kaudelle. Yhdistetään aina noihin kaikkiin laskukilpailuihin sitten, tai laskutapahtumiin myöskin taidetta ja kulttuuria. Itse haluan tuoda sinne esiintyjiä, joita ei välttämättä nähtäisi tuolla pohjoisessa. Ja myöskin antaa sitten lava-aikaa semmoisille pohjoisen osaajille, joita harvemmin sitten tuolla välttämättä nähdäänkään. Teen noita tapahtumia sillä näkökulmalla, että saadaan justiinsa paikalliset sinne kanssa osallistumaan kulttuurijuttuihin. Ja paljon meillä käykin ihan niin kuin pohjoisen, totta kai tuo laskeminen taas vetoaa, että esimerkiksi Kittilästä tulee aina tosi paljon tapahtumia osallistujia ja Rukalta, Kuusamosta, Oulusta, Rovaniemeltä totta kai, että kerää kyllä hyvin sitä jengiä sinne. Meillä on alkaa kausi tuossa marraskuun loppupuolella ja sitten joulukuun alussa on ensimmäinen isompi tapahtuma tässä itse asiassa Petteri Maljamäen tuolla näinkin ohi mene aamulla. Petteri Tykki on täällä aina käytössä meillä tuolla meidän leffa-illassa ja se on ihan mahtavaa. Ja sitten Emppu Pietarinen on tulossa nyt taas joulukuun, etkös olekin tulossa? Tulossa hoitamaan sitten äänentoistoa. Tässä meillä on meneillään laskuleffa-ilta, eli otetaan vähän ehkä isompia produktioita sinne. Ihmiset tekee paljon laskuleffoja, ne on tärkeitä tuon lajikulttuurin kannalta.
Ja sitten koitetaan aina myös hakea vähän semmoisia pienempiä projekteja sinne näytille, että ihmiset käyttää kuitenkin niin paljon aikaa siihen, että he tekevät omia leffoja, niin koitetaan mahdollisimman moni aina päästä tuonne näyttämään sitten sitä omaa teostaan. Uutena vuotena meillä täällä on Tuli-taideshow tässä samassa paikassa. Tietenkin tuolla Pyhällä on silleen helppoa tehdä hienoja tapahtumia, kun meillä on tällaiset mestat tuolla, missä niitä järjestää. Tämä on Tajukankaan ulkoilmateatteri. Se on ihan siinä hiihtokeskuksen vieressä, pääsee helposti kävellen. Mulla on tässä parit diat noista meidän kauden tapahtumista, niin aika monessa tapahtumassa me tuollakin sitten ollaan. Aika erilaisia juttuja tehdään. Tässä mä olin fiiliksissä vaan tästä jutusta. Tämä ei ole varsinaisesti tapahtuma, mutta mitä kanssa niin koitan, mihin pystyn rahaa meiltä käyttämään, niin tuen myös tämmöisiä leffaprojekteja taas sitten meidän puolesta. Aarni Toiviainen tällä hetkellä Rovaniemellä asuva elokuvaaja, niin kuvaa meille tällä hetkellä filmiprojektia. Ja sen ensi-ilta pitäisi olla sitten vuoden päästä syksyllä. Tässä on yhdestä vanhasta projektista parit filmille otetut kuvat. Sitten isompi festivaali tuossa tammikuun lopussa on Petrafolk i Fjällen, eli Hailuodossa järjestettävän Petrafolkin sisarfestivaali. Tämä on ensimmäisen kerran, jos en nyt ihan väärin muista, niin 2017 tammikuussa tehtiin ekan kerran Aki Roukalan kanssa. Tässä musiikkia, indie-bändejä, esiintyjiä ja sitten kirjallisuutta yhdistellään. Ja sitten meillä on nämä tunturin jutut, eli laskemista. Sitten on saunaa, avantoa, ulkojoogaa, eli tuodaan nämä tämmöiset tyypilliset, mitä me muutenkin tehdään tuolla tunturissa, niin tuodaan sitten mukaan festariohjelmaan. Petrafolk on taas tulossa tuossa tammikuun lopussa ja koitetaan saada liput myyntiin nyt lokakuun puolella. Pyhä aisti, se me tehtiin nytten 2 kertaa. Tapasin tuon Toni Rantasen, eli Flown yhden perustajan jäsenen tuossa muutama vuosi sitten ja alettiin Tonin kanssa sitten miettiä, että mitäs me tehtäisiin yhdessä ja keksittiin sitten, että laitetaan Pyhälle festari kasaan. Siellä on techno, house, punkki, rocki, vähän kaikkea, mitä ikinä voidaankaan keksiä, niin tuonne me voidaan ne asiat tuoda. Tässä on myös tuossa kuvassa niin on toi Tajukankaan lava ja sitten totta kai niin kuin alueen ravintoloissa kanssa niin järjestetään. Tuollakin on yhdistettynä sitten parkkilasku, sessarit ja muuta laskemista, että siellä se koko ajan sitten se meidänkin juttu kulkee mukana. Sitten ihan tunnelmasta toiseen. Tässä on Pyhä Unplugged. Järjestetään aina tuossa elokuun 1. viikonloppu. Se on nytten täytti jo Unplugged 25 vuotta, eli hyvin vanha tapahtuma. Tässä on toi Aittakurun lava, joka on kyllä varmastikin Suomen hienoimpia keikkapaikkoja. Mato Valtonen on silloin 25 vuotta sitten perustanut festivaalin ja edelleen menee hyvin, eli liput kyllä myy tosi nopeasti, kun ne saadaan aina myyntiin. Itse olen koittanut tuossa, on ollut siinä tosiaan nyt sen 6 vuotta mukana tuossa tekemässä ja tuonut ehkä sinne taas sitä omaa osaamistani ja mulle tuolla on tärkeää just se, että meillähän tuolla Suomen kovin housebändi, että siellä on Lenni Kalle Taipaleet ja Marsi Nymanit, Sami Pitkämöt, Osmo Ikoset ja tosi isoja nimiä aina muutenkin sitten saadaan onneksi tuonne mukaan, mutta mitä itse mä haluan taas sitten tuoda, että siellä on sitten mahdollisuus niillä pienemmilläkin nimillä päästä sitten esiintymään samoihin paikkoihin ja tuoda sitten näille Unpluggedin vakiokävijöille taas sitten niitä uusia kokemuksia siitä, että minkälaista muutakin se taide sitten on. Sitten tästä ehkä seuraavasta on tosi iloinen tästä projektista ja
siitä voisi ehkä vähän enemmänkin kertoa. Tuossa aika keskellä on Lasse Rantanen, eli Helsingin Sanomistakin kuvittajana, graafikkona tunnettu henkilö. Hänellä on mökki tuolla Pyhätunturissa ja jossain vaiheessa Lasse oli sitten löytänyt Karri Pelfels-Miettisen mukaansa ja sitten he ottivat muhun yhteyttä, että mitäs että heillä olisi tämmöinen sanataiteen tapahtuma-idea, että lähettäisikö tekemään sitä yhdessä. En ihan heti innostunut tämmöistä kesäfestivaali-ideasta, että siinä vaiheessa se tarkoittaisi sitä, että en olisi koskaan itse lomalla, mutta otin mieleeni sen, että tämmöiset tyypit nyt kyselee mukaan tekemään jotain, että katsotaan. Sitten meni varmaan joku, mitä se meni, 1,5 vuotta ainakin, niin Saarisen Jussi tuolta Ruka-Kuusamo-matkailusta niin laittoi mulle viestiä, että nyt olisi tämmöinen taikehamarahoitus jaossa, että otapas toi Katariina Imporanta, missä Kata on tuolla, istuu Kaltio Kreativesta mukaan, että laittakaapa Katan kanssa hakemus sinne, että tehkää joku tapahtuma. Sitten tuli tämä heti kyllä mieleen, tämä Sanataiteen festivaali mieleen ja lähdettiin Katan kanssa sitä sitten rakentamaan. Kata oli Rovaniemellä, mä olin Berliinissä ja koitettiin iltavuorossa aina saada hakemusta kasaan ja saatiin siitä. Kata kysyi oikeita kysymyksiä ja mä vastailin ja saatiin upea konsepti kasaan sitten ja lähdettiin tekemään. Meni sitten hetken aikaa, niin saatiin se Taiken myöntävä vastaus sieltä, että rahoitus on hoidossa ja sitten lähdettiin kunnolla suunnittelemaan. Meillä oli tuolla konseptiin kuului, otettiin tietenkin näitä tämmöisiä vähän ehkä valtakunnallisia isompia nimiä tuohon artistikattaukseen ja sitten me avattiin myös avoin haku, taiteilijahaku, eli lähdettiin ihan sieltä kautta sitten kasaamaan sitä loppukattausta ja saatiin kyllä niin korkeatasoisia hakemuksia, että ihan häkellyttiin siitä itsekin ja oli melkeinpä vaikea valita sitten, että ketä sieltä otetaan. Meillä oli vahva painotus siinä, että pitää olla semmoinen kytkös pohjoiseen jonkinlainen, että pääsee sinne mukaan ja ainakin viimeistään varmaan nyt tuon festarin jälkeen niin on kyllä kaikilla joku kytkös sinne. Siitä tuli lopulta sitten tuommoinen aika poikkitaiteellinen. Meillä oli siellä rap-musiikkia, R&B:tä, spoken wordia, runoilijoita, kirjailijoita. Sitten lopulta oli myös taidenäyttelyt. Lapin yliopiston valokuvanäyttely on myös edelleen siellä Kansallispuistossa näytillä. Pelkosenniemen koululaisille tarjottiin sitten maksuttomia kirjoitustyöpajoja kirjailija Leena Valmun kanssa. Mitäs kaikkea muuta tehtiin? Sana-seura järjesti open mic-illat, joihin pystyi kuka tahansa sitten nousemaan lavalle esiintymään ja myöskin kirjoitustyöpajoja sitten runoudesta muun muassa. Täällä oli myös Empun firma oli ansiokkaasti hoitamassa just tuota lavatekniikkaa joka paikkaan ja oli ihana, että saatiin tehdä pohjoisessa vaikuttavien tahojen kanssa sitten yhteistyötä tuossa. Ja en kyllä voisi olla enemmän onnellinen, että minkälainen se viikonloppu sitten muotoutui olemaan. Tuntui, että se oli semmoinen ihana, onnellinen leirikoulu kaikille, että kaikki siellä aivan fiiliksissä kyllä pyöri. Että oli tarkoitus, että just ihmiset retkeilee ja sitten käy nauttimassa taiteesta. Tämä on meille ehkä, ollaan kuitenkin tämmöinen kaupallinen toimija, tehdään tosi paljon kuitenkin asioita, jotka ei lopulta sitten välttämättä tuo meidän firmalle yhtään euroa, että enemmän näen itsekin sen meidän tekemisen semmoisena koko alueen vetovoimaa edistävänä juttuna. Meillä Pyhäluostolla on tosi pieni matkailuyhdistys, eli ei ole siellä sitten resursseja edes tehdä, ja me alueen isoimpana yrityksessä pystytään kuitenkin tekemään tämmöisiä asioita, isoja tuotantoja. Siinä meillä meidän firma tarkoittaa sitä, että meillä on noi rinteet siellä, vuokraamot, hissit,
hotelli on meidän oma, mutta sitten esimerkiksi meillä ei ole vaikka omaa ravintolatoimintaa, eli ihan mitä tahansa me järjestetään vaikka ravintolassakin, niin ei tarkoita meidän firmalle sitten lopulta mitään. Ja tätä totta kai tosi paljon arvostaa, että tehdään kuitenkin tämmöisiä asioita, ne on tosi tärkeitä Pyhälle ja koko alueelle, että pystytään sitten meidän yrityksellä panostamaan näihin juttuihin. Sitten itse ajattelen ehkä noista, niin kuin, meillä ei kauhean moni, me tehdään isoja tuotantoja siis itse siellä, ei ole semmoisia ulkopuolisia, totta kai toi Petra Folk, että tuovat sitten sieltä puolelta sen musiikin kokonaan lähes, mutta paljon tehdään itse asioita ja se on kyllä aivan parasta siinä. Kumppaneita, parit isot kumppanit on, mulla itsellä rajoittaa sitä se, että ei halua myydä sitä sieluaan sitten, että haluaa olla hyvisten puolella ja tehdä kivojen tyyppien kanssa tärkeiden asioiden eteen töitä, että valitaan kyllä tosi tarkkaan aina, että ketä otetaan mukaan. Ja semmoiset itselle, mitä ajattelee, että tässä tekemisessä tärkeintä, mitä aluksikin puhuin, niin yhteisöllisyys, se turvallisuus, ajankohtainen ohjelma ja meidän tapauksessa totta kai sit se laskeminen vielä, niin kyllä meitä ainakin kantaa tosi pitkälle. Ja totta kai se kaikki tämä, miltä kaikki näyttää ja kuulostaa, on myös se ja meidän viestintä, että meillä on kuitenkin iso tiimi taas tuolla markkinoinnin puolella, Rukapyhän markkinoinnissa tekemässä, niin saadaan tämmöisiä hienoja asioita sitten aikaan. Ja meillä on tämmöinen on keksinyt tämmöisen hyvän nimigeneraattorin, että toi pyhä-sana yhdistettynä ihan mihinkä tahansa sanaan, niin saadaan aina uusi tapahtumanimi, että alkaa vähän sekoittua, että ehkä keksitään jossain vaiheessa jotain muutakin välillä. Tosi kiva olla täällä. Musta tuntuu, että mä joudun jossain vaiheessa karkaamaan pois takaisin tuonne Pyhälle meidän paikallisjohtajan lopettamassa ja hänellä on huomenna läksiäiset, niin täytyy ehkä mennä sinne vielä sitten Jusua juhlimaan vähäksi aikaa. Niin kiitos tästä, oli tosi kiva olla täällä ja nähdään vielä myöhemmin. Kiitos Suvi Vuorimäki, tapahtumapäällikkö Pyhätunturi Oy:stä. Tuliko kysymyksiä Suville? Siellä on iso käsi pystyssä, viedään sieltä mikrofonia sinne ja kiitoksia. Pyhätunturi on hieno paikka. Olen sielläkin jo nuorena omat sukseni pari kertaa katkonut ja tosiaan lapset harrastaa, kun Kemijärveltä olen tosiaan Juhana Kelloniemi. Lapset harrastaa laskettelua siellä ja kausikortit on ollut monta vuotta jo. Miltä kaikki kuulostaa ja näyttää, niin tämmöinen pieni, onko tämä nyt kuriositeetti sitten. Mato Valtonen oli tuossa parisen vuotta sitten Kemijärvellä yhdessä tapahtumassa ja pietti hienon esitelmää siellä. Ja tietenkin mainitsi myöskin Pyhä Unpluggedin siinä. Niin kuin asiaan kuuluu. Itse olen koulutukseltani ensimmäiseltä ammatiltani soitinrakentaja, siis erikoistunut jousisoittimiin. Ja kysyin Matolta sitten, että olen siis monta kertaa ollut täällä Pyhä Unpluggedissa itsekin ja hieno akustiikkahan siellä on ja todellakin hieno esiintymislava. Mutta minkä ihmeen takia teillä on siinä mainoksessa, siis niin pitkään kuin minä muistan, niin ollut Stratocasterin tai Telecasterin, siis sähkökitaran kuva? Siis tämähän on ihan sama juttu kuin, että jos olisit menossa Animalian kokoukseen pitämään esitelmää, niin panisit turkikset päälle. Se ei vaan sovi siihen, että Matolle jo esitin tämmöisen pikkutoiveen, että vaihtakaa siihen nyt joku kaunis akustinen soitin. Siis ei mitään sähkösoittimia tai sähkömusiikkia vastaan, mutta se ei vaan niin kuin sovi tyyliin. Kiitos. Joo, tässä tämmöinen väliaikatieto tulossa, että se oli meidän aikaisemman AD:n tuloksia ja olen
tässä on nyt tarkoitus talvella tosiaan laittaa visuaalinen ilme uusiksi. Otamme tämän ehdottomasti huomioon. Hyvä. Ja siellä, Nitta, onko lisää kysymyksiä? Tässä jo yksi toimenpide saatiin aikaiseksi.